Rannapuistokadun varrelta ajattelin ostaa itselleni kesämöki. Mä käyn vähän kurkkaamassa, onko piha mun mieleiseni. Joo. Sanoisinko, että kyllä tää nyt nippanappa menettelee tämmösen varakkaalla puoleläkeläisellä. Ehkä tossa terassillakin mahtuu juomaan kahvit. Ja sit tuolla on myös tietysti palvelusväelle asuntoit. Nekin mahtuu olemaan. On melkoinen pytinki. Jos mä kumminkaan osta tätä, kun mulla on jo Pihlavassa. Tai Enäjärvellä, anteeksi. Tää mun ihan valtaisa villa. Pärnun ranta on kyllä ihan hieno ja kaunis, mutta minkä kerpeleen takia täytyy tuo möykkää oli joka paikassa. Joku ihme apina möykkää. Jumal tähän. Ainakaan tähän jää. Mut. Niin kuin sanottu, niin siellä on ihmiset uimas ja taitaa vesikin sitten oli ihan puhdasta. Jännä homma, että tää sama allas on niin erilainen eri maitten kohdille. Suomen kohdalla siinä voi uida ja Viron kohdalla voi uida ja sit kun mennään Venäjälle ja Terijoen rantaan, niin siellä lukee, että eipä juuri suositella uitavaksi. Voin olla väärässäkin, mutta jotenkin mulla tulee näistä valkoisista tiilistä mieleen tuo Neuvostoliiton aikainen rakentaminen, mutta on nämä saumat suht ok, että voi olla myöhäisempääkin tuotantoa. Siinä olisi lienee oikein äärekioski, vaikka vähän rinnakiosk, joo. Ääretsi ja jäätis lienee slangisana, mutta tuo jäätelöisiä kai myydään. Suihkulähde, lapset tykkää varmasti juosta. Nämä on kuulemma pitkospuut, mutta musta on paljon hienommat kuin pitkospuut. Pitkospuuthan meillä käsitetään niin, että on semmonen lankku tai pari lankkuu, mitä pitki kuljetaan tai halkastu puurunko. Tää on tämmönen oikein valtaisa kulkusilta, tai miksi sanoo? Siinä on vähän paju pyrkii käsiksi. Tämä on lokaali luontoreitti. Sitten täällä on tämmösiä, hiekkadyynit selostetaan tässä. Vähän niin kuin yyteri. Tämä ei ole siellä näkyy vesipuisto edes. Mutta itse asiaan, niin tää heidän luontopolku ei ole yhtä laaja kuin Yyterin luontopolku, joka on ihan mielettömän hieno, mutta tämmöisen pienenä, niin tää on helppokulkuinen, lapsille sopiva, kaikki puoli ihan kiva. Ei mitään pahaa sanottavaa. Mut nyt kerrankin pääsee sanomaan, että Porissa on vielä suurempi. Aika laaja on tää puistopuiden skaala. Miksi tätä nyt sanoo? Kappasia vareksiin riittää kivasti. Mut tammi on hyvin yleinen. Hän on siinä vähän dyykkaamassa roskista. Varmaan kattelee, jos onko siellä jotain hyvää. Mitä kaveri? Jaha. Tammi on hyvin yleinen puistopuu ja sitten on toi on joku pajun sukune saliksi. Ja vaahteraa pukkaa. Ja toi ei nyt ihan hopeapaju oo, mut
Joku paju se on. Nyt metsästetään Tammisaaren puistotie tai Tamsaaren puisto ja lähdetään sitä pitkin kulkemaan takaisin kaupungin suuntaan. Jep. Tässä Tamsaaren puistokadulla on hyviä esimerkkejä siitä, miten erilaista voi olla. Siinä on pari tommoista aika remonttikohdetta, niin kuin sanotaan, tee se itse miehelle. Näppärästi korjaa tämän. Ja sitten on tämmönen promenaadi. Korjattu rakennus. Oikein kaunis. Siinä on jotain majoitustoimintaa. Ja hiukan matkaa edetään, niin mennään oikein ton toiseen puolella. Oho, ei ihan vielä mennäkään, tulee auto. Tuo Nissanin jälkeen hypätään ajotielle. Noin. Niin kattokaas tätä. Jestas sentään, että on hienoa. Ja kyllä mä veikkaan, että tämäkin vanha rakennus on, vaikka kivijalka onkin tommonen aika sileän näköinen. Et ihan jo pelkästään noin pieniruutuiset ikkunat ja ulokatorni tossa kertoo, että ei tänä päivän rakenne tommosia, ne ois pirun kalliit. Tammisaaren puistotieltä täältä tähän. Enjoy. Thank you. Täällä Virossa ja Pärnussa yleensäkin, tai Toistapperi, on kiva juttu, että myytiin tarjoiluja. Astioita ei itse viedä pois, mitä mä pidän ihan niinku ravintola määrittäjänä. Semmoset paikat, mistä täytyy itse korjata astiat pois pöydästä, niin ne on kyllä jotakin vajavaisia. Ei se ei ole mikään ravintola. No, se on vaan mun mielipiteeni, mutta näillä mennään.